No jo vittu vaikka jo 2 kertaa pelaajia, vittu petaa nekin vaihtaa. Joo, nimi otetaan vaan. Salena voittaa. Ui vittu, mä en pelaa kohta enää, voi saatana. Mä tyhjensin. Joo, ei osu. Ei vittu osu! Vittu! No, niin varma. Vitun smiigui, sä pidät paska. Joo, niinpä vittu. OV, saatana homo. Voi fucking motherfucker, voi vittu! Ui vittun saatana paska. Saatana halpa lutka. Ai. En huuteli, te hävisitte oikeesti joku, tehän vaihoitte pelaajia 2 kertaa, saa vaan laittaa kerran. Vittu, me tiedetään, että me hävittiin, mutta se oli vaan tollanen harjoitus. Mitä silloin?